Hyvää iltaa, heijastin katselijat. Heijastin viestittää hyviä uutisia sanoin ja sävelin suomalaisrintamalta erittäin sen hengelliseltä kentältä. Lähetysajat ovat tiistai-iltaisin kello 20 ja uusinta lähetys perjantai-iltana myös kello 20. Jos haluat kirjoittaa meille, niin osoitteemme on 672 Queen Street East, Sault Ste. Marie, Ontario, siis Lake Superior Cablevision, 672 Queen Street East, Sault Ste. Marie, Ontario. Ja nyt ohjelmaan. Olemme tänä iltana jälleen Raamatun ääressä. Haluamme ottaa esille Raamatusta Jumalan sanasta erään sanan, ja se sana on parannus. Sana, joka saattaa joskus häiritä ihmisen elämää ja nousta sieltä esiin tuollaisena harmittavana sanana. Mutta kun se kuitenkin löytyy täältä Jumalan sanasta, niin Usko Murtosen kanssa tässä vähän katselemme tätä sanaa parannus. Mitä mieltä, Usko, olet tästä sanasta? Niin, monet ihmiset ajattelevat, että minkä tähden papit ja saarnamiehet ja evankelistat ja
uskovat yleensä puhuvat aina synnistä ja pitäisi tehdä parannus. Mm-hmm. Että onko se näiden ihmisten omaa asiaa ja puhetta ja tällä tavalla, mitä he tuovat sitten esille? Hyvin useinhan tämä sana parannus tehdään tai tuodaan esille siinä valossa, että se olisi ihmisteko. Mutta Raamattu osoittaa aivan toista tietä. Sillä Jeesus itse, kun hän julisti sanaa, niin hän julisti parannusta. Ja kun ennen kuin hän nousi taivaaseen, niin hän sanoi opetuslapsillensa, että parannusta on saarnattava syntien anteeksi saamiseksi, siis saarnattava hänen nimessään kaikille kansoille alkaa Jerusalemista. Hän sanoi tämän Luukkaan evankeliumin 24. luku ja 47, niin hän sanoi opetuslapsille, että te olette tämän todistajat. He olivat siis olleet Jeesuksen seurassa, he olivat kuulleet hänen julistuksensa ja he olivat tahtoivat seurata häntä opissa ja elämässä. Ja Jeesus sanoi, että te olette tämän todistajan. Mutta merkille pantava, että Johannes Kastaja ensimmäisinä sanoinaan sanoi, että tehkää parannus, sillä taivasten valtakunta on tullut lähellä. Ja kun Jeesus tuli, niin hän aloittaa aivan samoilla sanoilla tehtävänsä ja toimintaansa. Ohjelma oli selvä. Aivan sama. Mm. Ja tämä parannuksen ohjelma löytyy läpi Raamatun, siitä puhuu Vanha testamentti ja Uusi testamentti. Ja me voisimme sanoa, että Jumala vaatii ihmiseltä parannuksen tekoa. Mm. Eikö niin? Apostolien teot 17.30 me luemme tällä tavalla. Mutta nyt hän tekee tiettäväksi, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Tässä ei ole vaihtoehtoa, että haluatko tehdä parannuksen vai etkö halua. Ja tämä sana kaikkialla käsittää tämä meidän planeettamme niin etelässä kuin pohjoisessa, idässä ja lännessä. Ja niin juutalaiset kuin kreikkalaiset, siis juutalaiset ja pakanat. Yeah, yeah. Kaikki ja kaikille julistetaan tätä parannuksen evankeliumia. Toisin sanoen tämä asia koskettaa sinua, se koskettaa minua ja se koskettaa katselijaamme siellä, missä hän on katselemassa Heijastin ohjelmaa. Hmm. Toisin sanoen sana parannus kuuluu meille kaikille. Voisitko sanoa, mitä parannus on? Niin, parannus on jotain sellaista, että ihminen menee itseensä. Tässä luonnollisessa tilassa, missä me olemme, ilman Jumala, me pysähdymme, menemme itseemme niin kuin tuhlaaja poika kerran meni. Ja se elämä, mitä me olemme eläneet tähän asti, vieraana Jumalalle, me tahdomme hyljätä sen, tehdä täyden käännöksen ja lähteä seuraamaan Jumalaa. Siis kaikki se, mitä olemme ennen eläneet, missä olemme eläneet tähän asti, me hylkäämme sen ja tahdomme ottaa Jumalan sanan ja lähteä seuraamaan sananmukaista tietä, seuraamaan Jumalaa. Aivan. Jesajan kirjassa on tällainen sana: kääntykää minun tyköni ja antakaa pelastaa itsenne te maan ääret kaikki, sillä minä olen Jumala eikä toista ole. Tässä tulee esille tämä sana kääntykää. Ja muistan kuulleeni, eräs henkilö oli kerran sanonut saarnamiehelle, että mitä te tarkoitatte sillä, kun te puhutte parannuksesta ja kääntymisestä. Niin tämä saarnamies vastasi tälle kysyjälle tällä tavalla, että se tarkoittaa sitä, että taivaan Jumala, Jeesus, sanoo ihmiselle, että täyskäännös oikeaan päin. Ja ihminen kääntyy vallan vastakkaiseen suuntaan, missä hän ennen oli, mihin hän ennen meni, ja suunta on nyt toinen. Tätähän oikeastaan sana kääntyminen tarkoittaa. Sillä apostoli, kun julistivat tätä parannuksen evankeliumia sanaa, niin he sanovat näin, että tehkää siis parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyhittäisiin pois. No, siis kääntykää siitä elämästä, syntielämästä, missä olet tähän asti, olemme ja olette eläneet, että teidän syntinne pyhittäisiin pois. Tämä
parannuksen teko, se johtaa oikeastaan ihmisen tähän syntikysymyksen kanssa tekemisiin. Ihminen, joka ei koe itsessään syntiä, eikä tajua, mitä synti on. Ja hänelle oikeastaan sana parannus voi olla verrattain hepreaa ja vaikea tajunnan. Mutta jos herännyt ihminen jo alkaa hiukan ymmärtämään, että mitä sana parannus merkitsee. Ja se johtaa tähän synnin tuntoon ja syntien anteeksi saamisen asiaan. Jos me avaamme apostolien teot toisen luvun, kun apostolit rupesivat saarnaamaan siellä evankeliumia ja julistamaan pelastusta Jeesuksessa, ja Pietari pitää sen tulipalosaarnan siellä, niin kuin muistat Raamatun lehdiltä, niin sanotaan, että saivat he piston sydämeensä ja sanoivat Pietarille ja muille apostoleille, mitä meidän pitää tekemään, että pelastuisimme. Ja muistat, mitä Pietari vastaa. Tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi. Se oli valtava päivä. Se oli valtava päivä. Ja ensin parannus, kaste ja syntien anteeksi saaminen. Mm. Siis oikeastaan emme voisi puhua syntien anteeksi saamisesta ilman, etteikö ihminen halua itse tehdä parannusta entisestä elämästä. Eikö se näin ole? Kyllä tämä tie on näin. Ja siinä on niin ihmeellinen asia se, että jos ihminen haluaa etsiä Jumalaa, niin sana sanoo, että kaikki, jotka etsivät minut, löytävät minut. Sana sanoo, että usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanan kautta. Että jos ihminen haluaa tehdä parannuksen, niin kun hän käy sanan ääressä tai kuuntelee Jumalan sanaa, Jumalan henki alkaa puhumaan hänen sydämellensä. Ja silloin hyvästäkin ihmisestä tulee syntinen Jumalan kasvojen edessä. Henkilökohtaisesti olisin oikeastaan sitä mieltä, että ihminen ei voi tehdä parannusta, ellei Jumala vaikuta hänessä tätä parannuksen mieltä ja tekoa. Siis koko ihmisen pelastuskysymys ja tämä perusasia, mikä jokaisen ihmisen tulisi ottaa hyvin vakavasti, niin alkaa, että Jumala herättää ihmisen, vaikuttaa hänessä synnin tunnon ja mielen tehdä parannus, ja siitä sitten lähtee ja alkaa tämä elämäntie. Minulla on omakohtainen kokemus siitä. Minä elin nuorena miehenä, nuoren miehen railakasta elämää, ja elin vierana Jumalalle. Enkä halunnut Jumalasta tietää, mutta Jumalan henki tuli niin voimallisena minun elämäni eränä päivänä, että minusta tuli suuri syntinen Jumalan kasvo edessä. Siihen asti en ollut oikein tuntenut mitään syntiä, mutta kun Jumalan henki pysähdytti, niin syntiseksi tuli Herran edessä. Ja minä tunsin, että minä olen kadotettu ja tuomittu, jollei Jumala minua armahda. Ja sinä päivänä tein sydämessäni päätöstä, minä tahdon tulla Jumalan eteen ja pyytää armahdusta ja tehdä parannusta. Ja se on ihmeellinen asia, että vuonna 1951, joulukuun 9. päivä, muistan tuon päivän illan, syntinen mies synni hädässä, sain kokea armon ja anteeksi antamuksen Jeesuksen veri haavassa. Ja olit varmaan maailman onnellisin ihminen sillä kertaa. Minä en ollut ennen käsittänyt tätä asiaa. Minä ajattelin, että minun täytyy jollakin tavalla yrittää. Mm-hmm. Mutta minä sain tuntea sydämessäni, että kaikki minun menneisyyteni pyyhtiin pois. Mm-hmm. Ja minusta tuli uusi luomus, niin kuin Jumalan sana sanoo. Yeah. Kaikki entinen katoaa ja katosi minun elämästäni. Ja minä sain syntyä uudesti Jumalan hengen vaikutuksesta. Mm-hmm. Ja se oli ihmeellinen kokemus. Ei ollut enää tunnolla taakkoja, ei synti painanut ja tuntuu, että en ole enää tuomion alla, olen armon alla. Ja tässäpä tuleekin esiin siis parannuksen hedelmät. Siis parannuksen tehnyt ihminen, niin se hänet havaitaan ja tunnistetaan kyllä tässä maailmassa. Apostolien teossa mainitaan eräistä ihmisistä, jotka olivat uskoon tulleet.
sanotaan tällä tavalla, ja monet niistä, jotka olivat tulleet uskoon, menivät ja tunnustivat ja ilmoittivat tekonsa. Siis synnin tunto herätti parannuksen mieltä ja uskoon, kun oltiin tultu, niin lähdettiin tunnustamisen tielle. Mm. Oli tekoja tunnolla, jotka piti tunnustaa. Mm. Minä muuten muistan oman uskoon tulemiseni. Minä en ollut iällä pilattu, olin vasta 10-vuotias poika, uskovaisen kodin poika, ja isäni oli vielä saarnamies. Että olisihan sitä voinut luulla jo, että sitä uskossa oltiin. Mm. Istuin siellä Uudenmaan kirkon Smyrnän Siion rukoushuoneella. Illan herätyskokous oli menossa. Kokous alkoi olla loppuvaiheessa. Muistan Bruno Arnamo saarnasi Jumalan sanaa. En tiedä, tunsitko hänet. Eihän tunti. Ja meitä istui minun ikäisiä poikia, 10, 12, 13 vuotiaita, sen penkki rivillinen siellä kirkossa. Ja kuule, kun Jumalan sana sattui, se tuli kuin salama kirkkaalta taivaalta. Mm. Niin ei tarvinnut kenenkään sanoa, että kuule, olet syntinen. Yeah. Vaikka olet 10-vuotias poika, niin sinun on tehtävä parannus elämässäsi. Yeah. Ja sinä iltana, kun alttarikutsu esitettiin, niin olin yhtenä siellä monien toisten kanssa. Yeah. Ja koin aivan varmasti itseni yhtä onnellisesti kuin sinä uskoon tullessa. Mm. Tuntui, että olin Turussa onnellisin nuori poika, 10-vuotias poika. Yeah. Ja sitten kun meni kotiin. Voi kun oli ihana tarttua äitin kaulaan ja isän kaulaankin ja sanoa, että äiti ja isä, antakaa anteeksi. Olen ollut tuhma poika tässä kodissa. Yeah. Sen jälkeen sitten tunnolleni tuli asioita. Olin muun muassa kansallisesta kirjakaupasta varastanut virsikirjan. Mm. Olin ottanut Turun torilta omenia, kun siellä oli toripäivä. Helppohan siitä oli tiskiltä panna taskuun omena. Mm. Ja kaikki nämä pienet asiat tulivat tunnolleni. Ja kysyin isältä sitten, mitä tehdä, ja isä neuvoi, ja kun minä sillä tavalla tein, niin tunto puhdistui näistä. Sain siis tunnustaa kaikki nämä tekoja. Siinä on ihmeellinen asia, käy sana toteen, mitä Johannes kirjoittaa ensimmäisessä kirjeessä, ensimmäisen luvun lopussa, kun hän sanoo, että jos me tunnustamme syntimme, niin hän on uskollinen ja vanhurskas, niin että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Sinäkin olit tehnyt vääryyttä ja minäkin olin tehnyt vääryyttä ja syntiä Jumalan edessä ja ihmisiä vastaan. Mm-hmm. Mutta kun me saimme kokea, että Jeesuksen veri puhdistaa näin, ja kun me saimme käydä tätä tunnustuksen tietä, niin sillä tämä Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan veri puhdisti kaikesta synnistä. Mm-hmm. Oliko se sydän sen jälkeen musta? Se oli valkoinen. On ihmeellinen olotila, kun Jumalan pojan veri puhdistaa tällä tavalla. Me emme osaa sitä selittää, mutta se voimme kokea tämän tilan. Se voisimme sanoa, että se on punainen ja se on valkoinen. Niin. Onko se korkea veistossa, kun sanotaan, että minun ystäväni on punainen ja valkoinen? Siellä on veren väri ja, amen, ja se puhtauden ihana valkea väri. Kun oli muistaakseni Lestadius, joka piti hyvin väkeviä saarnoja seurailtoja aikanaan. Hänhän oli Jumalan mies, joka herätti ihmisiä nimenomaan parannuksen tekoon ja syntien tuntemiseen, synnin tuntoon. Niin hänen kuulijoissaan oli tuollaisia karskia miehiä, jotka kokivat tunnollaan tekoja. Ja he tiesivät, että heidän paikkansa ei olisi täällä kirkossa, seurahuoneessa, vaan vankilan sellien muurien sisäpuolella. Hmm. Ja he alkoivat huutamaan siellä kahleita, tuokaa meille kahleita. Niin muistan, että tämä saarnamies sanoi, te ette tarvitse kahleita, vaan pisaran Jeesuksen Kristuksen Jumalanpojan maahanvuotanutta verta. Ne. Ja niissä kokouksissa kansa kiemurteli synnin tunnossa ja parannuksen teossa, mutta siellä myöskin ilolaulut alkoivat kaikumaan, kun parannusta tehtiin ja synnit anteeksi saatiin. Tuli kahleiden sijasta vapaus. Vapaus. Jeesuksen veri teki sen, mitä varten se on annettu. Mm. Muuten tämä parannus on välttämätön asia. Se ei ole asia, jonka voisimme sivuttaa, jos mielimme kerran Jumalan valtakunnassa olla, vaan meidän on otettava tämä asia huomioon. Yeah. Jeesus sanoo siellä aikalaisille eräille ihmisille, jotka keskustelivat hänen kanssaan tällä tavalla, mutta ellette tee parannusta, niin samoin te kaikki hukutte.
ellette tee parannusta, niin samoin te kaikki hukutte. Aika vakava sana, eikö ole? On. Ja tässä on sellainen asia, että moni vetäytyy sellaisen asian taakse. On rakentanut aivan kuin sellaisen panssarin. Minä olen hyvä ihminen, en minä mitään tarvitse. Oikein, joka elää syvällä synnissä, reilusti synnissä, niin hän tuntee myöskin, että minä olen syntinen ihminen, mutta moni vetäytyy myöskin sen taakse, että minähän ole hyvä ihminen. Ja sana sanoo, että ei ole yhtäkään hyvää. Ei ainuttakaan, joka olisi tällainen. Ainoastaan Jeesus Kristus on ollut vanhurskas, puhdas, pyhä ja viaton. Minä uskoisin, että tuhlaajapoika ollessaan vielä kotona. Hän tunsi itsensä hyväksi, onnistuneeksi. Olen palvellut sinua, isä, täällä kaikilla voimilla ja kyvylläni. Ja minä uskon, että hän oli sellainen tunne, että tästä elämässä ollaan onnistuttu. Mutta kun hän lähti pois isän kodista, meni sinne syntin retkille, eli siellä mielensä mukaan, niin kuin synnissä eletään. Niin siellä hän sitten on eräänä päivänä sikokaukalon ääressä sian ruokia syömässä, ja elämä oli mennyt niin alas, kun elämä alas voi mennä. Ehkäpä katselijoiden joukossa on tänä iltana joku, joka olet tuhlaaja poika. Elämässäsi tuntuu, että olet täysin epäonnistunut. Mutta tämä tuhlaaja poika menee siellä retkellään itseensä. Ja minä uskon, että tästä alkoi hänen elämässään parannuksen teko ja se hetki, jolloin hän elämässään lähti jälleen nousemaan. Hän meni itseensä ja sanoi, minun isäni kodissa on kaikkia yltäkylliä. Minä kuolen täällä nälkään. Minä nousen ja käyn isäni tykö. Ja sanoisin, tässä oli jo parannuksen mieltä ja parannuksen teon aivan kuin alku. Lähdettiin isän luokse. Ja kun isän luokse mentiin, niin ensimmäiseksi siellä tunnustettiin synnit. Isä, minä olen tehnyt syntiä sinua vastaan ja Jumalan edessä. Näinhän hän siellä sanoo. Ja joka syntinsä tunnustaa ja hylkää, hänelle tapahtuu ja hänelle koituu se asia laupeudeksi. En tunne sinua, katselijani, siellä kuvanruutusi ääressä. Mutta yhden asian minä tiedän, Jumala tuntee sinut. Jumala näkee paljon syvemmälle kuin ehkä itse näet. Jumala näkee sinun sisimmässäsi syvän ja suuren kaipauksen. Voi olla, että aivan tunnet ja tiedät, että olet epäonnistunut elämässäsi. Sinulla ei ole sitä, mitä sinä sydämessäsi oikein todella kaipaat. Ehkäpä sinulla olisi aika lähteä parannuksen tekoon elämässäsi. Anna Jumalan kirkkaan sanan valon paljastaa sinun sydämesi jokainen kohta siellä. Tule Jeesuksen luokse ja sano hänelle, minä olen syntinen, minä olen syntiä tehnyt. Minä haluan tehdä parannuksen, minä haluan kääntyä, minä haluan lähteä seuraamaan sitä tietä, mikä johtaa Jumalan taivaaseen. Pieni sana, parannus, mutta niin äärettömän tärkeä sana. Ethän, ystäväni, unhoita tätä tärkeää sanaa. Ota se huomioon elämässäsi ja toimi niin kuin Raamattu sanoo. Voit itse ottaa käteesi Raamatun omassa kodissasi ja lukea, mitä Raamattu puhuu parannuksesta. Ja kun laitat sen käytäntöön, niin saat kokea myöskin syntien anteeksi saamisen. Jotakin uutta tulee sinun elämääsi. Jumala sinua siunatkoon. Luona Betestaan maka jälleen joko sairaita. Jota odottaa veden liikuttamista. Luona Betestaan joukko sokeita ja rampoja.
odottaa ihmettä valtavaa. Galilean miehen askeleet luokse Betesda nyt kiiruhtaa. Galilean miehen askeleet luokse sairaan miehen saa. Vain sana Herralta tuskat taukoaa. Galilean mies, Jeesus, luona Betestaan. Alkaa päivä uusi turvaissa, jossa odotat miestä Galileasta. Luona Betestaan, joukko synkitä ja sairaita odottaa ihmeitä suurempaa. Galilean miehen askeleet luokse Betesda nyt kiiruhtaa. Galilean miehen askeleet luokse sairaan miehen saa. Vain sana Herralta tuskat taukoaa. Galilean mies, Jeesus, luona Betestaan. Alkaa uusi virsi soimahan, jossa odotat vapahtaja taivastaan. Luona Betestaan, kuuluu sulle tämä sanoma. Nouse, käy nyt jo kotiaan. Galilean miehen askeleet luokse Betesda nyt kiiruhtaa. Galilean miehen askeleet luokse sairaan miehen saa. Vain sana Herralta tuskat taukoaa. Galilean mies, Jeesus. Galilean mies, Jeesus. Galilean mies. Cable 10, your community channel.